Epilogi. Olemme Siperiassa. Suuren virran aukealla rannalla on kaupunki, joka on Venäjän hallinnon keskuskohtia. Kaupungilla on linnoitus ja linnoituksessa sijaitsee vankila. Raskolnikov, joka oli tuomittu toisen luokan pakkotyöhön, on jo viettänyt 9 kuukautta tässä vankilassa. Rikoksensa toimeenpanosta on jo kulunut 1,5 vuotta. Tuomioistuimen toimeenpanemana tutkimus hänen rikoksestaan tapahtui ilman mitään omituisia seikkoja. Rikollinen teki laajasti ja selvästi selvää rikoksestaan. Hän ei unohtanut yhtä ainoata yksityiskohtaa, eikä koettanut lieventää pienintäkään seikkaa omaksi edukseen. Selitti panttiin liittyvän salaisuuden, pienen puupalan ja metallikappaleen, jotka oli tavattu kuolleen kädestä. Kertoi, miten oli ottanut avaimen murhatulta. Kuvasi tämän avaimen, matka-arkun ja sen sisällön. Ratkaisi Lisa Vietan murhaa koskevan arvoituksen. Kertoi, miten Koh ja ylioppilas olivat saapuneet ja kolkuttaneet ovea. Toisti kaikki, mitä he olivat sanoneet toisilleen, ja puhui siitä, miten hän itse oli juossut portaita alas samalla kuunnellen Mikolkan ja Mitkan huutoja. Ja vihdoin osoitti hän kiven Vasnesenskin prospektin varrella, jonka alle varastettu tavara oli kätketty. Tuomarit ja kuulijat ihmettelivät kaikkein enin sitä, että hän oli kätkenyt koristeet ja rahat käyttämättä niitä vähäkään edukseen, mutta etenkin tuntui se heistä omituiselta, ettei hänellä ollut yhtään selvillä se, mitä ja miten paljon hän oli ottanut. Se seikka, ettei hän ollut avannut kukkaroa laskeakseen rahoja, tuntui heistä vallan epäuskottavalta. Kukkarossa oli 317 ruplaa ja 3/3 kopeekkaa. Päällimmäiset, arvokkaimmat, olivat kärsineet paljon kiven alla olevasta kosteudesta. He uskoivat hänen valehtelevan ja koettivat kauan etsiä perusteita sille, miksi hän sen teki, koska hän vapaaehtoisesti tunnusti kaikki. Vihdoin tunnustivat jokuset, etenkin psykologit, sen mahdollisuuden, että hän oli pannut rahat kiven alle, tietämättä niiden määrää. Mutta he uskoivat myöskin, että itse rikos oli tehty jonkinlaisessa mielenhäiriössä, sairaaloisessa monomaniassa, sekä ettei hän kai aikonut saada siitä mitään aineellista hyötyä. Näihin aikoihin oli syntynyt uusi teoria ajoittaisista mielenhäiriöistä, jota nyt niin usein käytetään rikollisten suhteen. Sitä paitsi olivat useat todistajat, nyt myös tohtori Sosimov, entiset yliopistotoverit, emäntä ja hänen palvelijansa panneet merkille, että Raskolnikov oli jo pitemmän aikaa ollut luulosairaan tilassa. Kaikella tällä oli suuri vaikutus lopulliseen ratkaisuun, joka määräsi, ettei Raskolnikovia asetettaisi tavallisen murhaajan ja varkaan tasalle. Niiden suureksi suuttumukseksi, jotka puolustivat tätä mielipidettä, ei rikollinen edes koettanut puolustautua. Kun häneltä kysyttiin, mikä oli saattanut hänet murhaamaan ja ryöväämään, vastasi hän selvästi ja avonaisesti, että hänen köyhyytensä ja avuttomuutensa olivat ensimmäisenä syynä siihen, sekä samalla toivo, että ne rahat, jotka hän toivoi löytävänsä murhatulta, riittäisivät hankkimaan hänelle turvatun aseman. Murhaamispäätöksensä oli hän tehnyt kevytmielisen ja aran luonteensa vaikutuksesta, jonka hätä ja vastoinkäymiset olivat katkeroittaneet. Kun häneltä kysyttiin, mikä oli saanut hänet ilmaisemaan itsensä, vastasi hän aivan yksinkertaisesti, että sen oli tehnyt vilpitön katumus. Tuomio oli lempeämpi kuin oli odotettukaan, kun otti tehdyn rikoksen huomioon. Mutta syynä oli ehkä juuri se, että murhaajan onnistui pestä itsensä täysin puhtaaksi ja että hän tahtoi sovittaa rikoksensa. Kaikki omituiset asianhaarat otettiin huomioon. Rikollisen kurjaa ja sairaaloista tilaa aivan murhan edellä ei voitu epäillä. Sitä, ettei hän ollut käyttänyt ryövättyjä esineitä, pidettiin todistuksena heränneestä katumuksesta ja rikoksenteon ajattelemattomuutena. Lisävietan murhaa pidettiin todistuksena viime mainitulle edellytykselle. Joku tekee 2 murhaa ja unohtaa samalla, että ovi on auki. Vihdoin tapahtui itsesyytös samaan aikaan, jolloin muuan yltiöpäinen kiihkoilija oli ottanut syyn päälleen, kun taas todellista murhaajaa vastaan ei ollut mitään todisteita. Porfyrius Petrovic oli nähtävästi pitänyt sanansa. Kaikki tämä auttoi onnettoman kohtalon lieventämistä. Sitä paitsi ilmeni muita seikkoja, jotka olivat sangen suotuisia syytetylle. Ylioppilas Rasumihin oli todistanut, että rikollisen Raskolnikovin käydessä yliopistoa oli hän pienineen varoineen auttanut köyhää, sairasta toveria ja melkeinpä kokonaisen vuoden ajan elättänyt häntä. Hänen kuoltuaan otti Raskolnikov huolehtiakseen hänen vanhasta isästään, joka oli raajarikko, hankki hänelle paikan sairashuoneessa ja kustansi lopuksi hänen hautajaisensa. Nämä tiedot vaikuttivat Raskolnikovin eduksi. Hänen entinen emäntänsä, Leski Sarnitsin, kertoi, että hänen asuessaan toisessa talossa, 5. nurkkauksessa, oli Raskolnikov eräänä yönä tulipalon sattuessa
pelastanut kaksi pientä lasta palavasta talosta, jossa tilaisuudessa hän itse sai useita palohaavoja. Tätä tapausta tutkittiin tarkoin, ja useat todistajat vakuuttivat sen todeksi. Lyhyesti sanottuna, oikeusjuttu päättyi sillä, että rikollinen, vapaaehtoisen tunnustuksensa perusteella, ottaen huomioon jotkin lieventävät asian haarat, tuomittiin toisen luokan pakkotyöhön 8 vuodeksi. Heti oikeusjutun alettua oli Raskolnikovin äiti sairastunut. Dunja ja Razumihin toimittivat hänet oikeudenkäynnin ajaksi pois Pietarista. Razumihin valitsi hänen asuinsijakseen pienen kaupungin, joka oli rautatien varrella, aivan lähellä pääkaupunkia, jotta tarkasti voisi seurata oikeudenkäymistä ja olla mahdollisimman usein Avdotja Romanovnan kanssa. Pulcheria Aleksandrovnan sairaus oli sangen omituista laatua. Hermot olivat joutuneet epäkuntoon, ja toisinaan näytti hänen järkensä olevan sekaisin. Dunjan palatessa viime kohtauksesta veljensä kanssa oli äiti jo sairas, oli kuumeessa ja houraili. Kun hän parani, kertoivat Razumihin ja Dunja hänelle, että Raskolnikov oli matkustanut kauas Venäjän rajalle salaista tointa varten, joka oli uskottu hänelle ja joka tuottaisi hänelle sekä rahaa että kunniaa. Mutta se heistä tuntui omituiselta, ettei äiti aikaisemmin eikä myöhemmin tehnyt heille mitään kysymyksiä. Päinvastoin osoittautui, että hän oli itse keksinyt historian poikansa matkan syyksi. Hän kertoi kyyneleet silmissä, miten Raskolnikov oli tullut hänen luokseen sanomaan hyvästiä, ja antoi heidän ymmärtää, että hän tunsi jotakin sangen tärkeitä, salaperäisiä asianhaaroja, ja että Rodialla oli mahtavia vihollisia, niin että hän oli pakotettu olemaan piilosilla. Mutta mitä Rodian tulevaisuuden uraan tuli, oli hän varma siitä, että se oli oleva loistava. Ensin oli kuitenkin raivattava tieltä jotakin vihamielisiä esteitä. Hän vakuutti Razumihinille, että Rodiasta tulisi valtiomies, ja esitti todistuksekseen tämän väitöskirjan ja hänen suuren kirjailijakykynsä. Poikansa tutkielmaa luki hän alati, mutta hän ei koskaan kysynyt, missä Rodia oli, ja tytär alkoi vihdoin käydä surulliseksi hänen tätä seikkaa koskevan vaiteliaisuutensa vuoksi. Hän ei edes valittanut sen johdosta, ettei saanut mitään kirjettä häneltä, vaikka Rodian kirjeet olivat hänen maalla asuessaan olleet hänen suurin ilonsa. Dunjassa syntyi se ajatus, että äiti ehkä aavisti jotakin kauheata ja pelkäsi saavansa tietää jotakin vielä kamalampaa. Joka tapauksessa huomasi Dunja, ettei Pulcheria Aleksandrovna enää ollut täysin järissään. Muutamia kertoja kääntyi keskustelu siihen suuntaan, että oli mahdotonta välttää mainitsemasta, missä Rodia nyt oleskeli. Mutta saatuaan välttelevän ja epätyydyttävän vastauksen, muuttui hän heti sangen surulliseksi ja vaiteliaksi. Ja tätä kesti sangen kauan. Pian huomasi Dunja, että näiden valeitten syöttäminen oli vaikeata ja päätti täysin vaieta tämän asian suhteen. Mutta yhä selvemmältä näytti, että äiti parka aavisti jotakin kauheaa. Dunja muisteli myös veljen puhuneen, että äiti oli kuunnellut hänen puheitaan yöllä ennen sitä synkkää kohtauspäivää Svidrigailovin luona. Ehkä hän silloin jo sai tietonsa osan salaisuudesta. Pitkän, päiviä ja viikkoja kestäneen surullisen vaitiolon jälkeen saattoi sairaan vallata hysteerinen vilkkaus. Sellaisissa tapauksissa puhui hän lakkaamatta pojastaan ja tulevaisuuden toiveistaan. Toisinaan olivat hänen mielikuvansa sangen omituiset. He olivat samaa mieltä, myönsivät aina kaikkeen. Ehkä hän huomasi, etteivät he tahtoneet sanoa häntä vastaan. Hän puhui, puhui. 5 kuukautta rikollisen tunnustuksen jälkeen langetettiin tuomio. Razumihin kävi usein vankilassa ystävänsä luona. Sonja kävi myös siellä. Vihdoin oli heidän erottava. Dunja ei uskonut, että ero tapahtuisi ainaiseksi, ja Razumihin oli samaa mieltä hänen kanssaan. Viime mainitun nuorekas ja vilkas pää oli tehnyt suunnitelman, minkä avulla hänen olisi mahdollista 3-4 vuoden kuluessa saada alku varallisuudelle, säästää joku määrä rahoja ja muuttaa Siperiaan, jossa oli antelias maaperä ja työntekijäin, intelligenssin ja pääoman puute. Sinne, samassa kaupungissa, missä Raskolnikov asusti, aikoi hän asettua ja alkaa Rodian kerä uusi elämä. Erotessa itkivät he kaikki. Raskolnikov oli viime päivinä ollut sangen miettiväinen ja levoton äidin vuoksi. Se saattoi taas Dunjan huolestuneeksi. Sonjan seurassa oli Rodia aina vaitelias ja sulkeutunut. Sonja oli jo kauan sitten varustautunut matkalle niillä rahoilla, jotka hän oli saanut Svidrigailovilta, ja oli valmis seuraamaan sen osaston vankeja, johon Raskolnikov kuului. He eivät koskaan olleet puhuneet siitä, mutta molemmat tiesivät, että asian niin tuli olla. Erotessa hymyili Raskolnikov heikosti, kun sisar ja Razumihin latelivat kiihkeitä vakuutuksia heidän yhteisen onnellisen tulevaisuutensa suhteen, kun hän olisi kärsinyt rangaistuksensa,
ja hän sanoi, että äidin sairaaloinen tila pian loppuisi surullisesti. Vihdoin hän läksi ja Sonja seurasi mukana. 2 kuukautta myöhemmin Naira asui mihin Donetskan. Kutsuttujen joukossa olivat Porfyrius Petrovic ja Sametov. Rasumihin näytti tehneen vallan järkähtämättömän päätöksen, ja Dunja oli vallan varma siitä, että suunnitelma onnistuisi. Mahdotonta oli myös epäillä sitä, sillä mikään ei voinut vastustaa sitä rautaista tahtoa, mikä Rasumihinissa oli. Muun muassa alkoi hän taas käydä yliopistoa täydentääkseen opintojaan. Molemmat puuhailivat innokkaasti suunnitelmien tekemisessä tulevaisuutta varten, ja toivoivat voivansa 5 vuoden päästä muuttaa Siperiaan. Siihen saakka kiinnittivät he toivonsa Sonjan vaikutukseen. Pulcheria Aleksandrovna siunasi ilolla tyttärensä yhtymistä Rasumihiniin, mutta häitten jälkeen kävi hän huomattavasti surullisemmaksi kuin ennen. Rasumihin koitti tuottaa hänelle iloa kertomalla jutun ylioppilaasta ja hänen sairaasta isästään, ja miten Raskolnikov edellisenä vuonna oli palannut pelastaessaan 2 pientä lasta. Molemmat nämä kertomukset saivat äidin kiihtyneeseen tilaan. Hän kertoi lakkaamatta poikansa sankaritöistä. Kaduilla, puodeissa, missä hän saa jonkun kuuntelemaan itseään, puhui hän pojastaan ja hänen tutkielmastaan. Donetska ei vihdoin tiennyt, miten hän menettelisi. Ottamatta lukuun kiihtynyttä tilaa, uhkasi pelkkä Raskolnikovin nimen lausuminen, jonka jokainen saattoi muistaa oikeudenkäynnistä, tuottaa onnettomuutta. Pulcheria Aleksandrovna oli hankkinut pelastettujen lasten äidin osoitteen ja tahtoi välttämättä käydä hänen luonaan. Vihdoin saavutti hänen levottomuutensa huippukohtansa. Hän alkoi itkeä, tuli usein sairaaksi ja sai ankaran kuumeen houreineen. Eräänä aamuna hän kertoi, että hänen tekemänsä laskelma, joka koski Rodian tuloa, oli pian käyvä toteen. Hän saattoi muistaa, että Rodia oli erotessa sanonut palaavansa 9 kuukauden kuluttua. Äiti alkoi puhdistaa heidän pientä huoneistoaan, voidakseen ottaa vastaan hänet. Äidin oma huone järjestettiin häntä varten. Huonekalut puhdistettiin, ikkunaverhot pestiin ja asetettiin paikoilleen ja niin edelleen. Dunja oli sangen levoton, mutta hän auttoi äitiään järjestämään veljen huonetta. Erään moisen päivän kuluttua, joka oli vietetty levottomana, kyynelin, unin ja kuumehourein, sairastui hän yöllä ja oli aamulla sangen arveluttavassa tilassa. Hänellä oli hermokuume. Hourellessaan häneltä pääsi sanoja, joista saattoi päättää, että hän aavisti paljon enemmän kamalasta kohtalosta kuin ennen oli otaksuttukaan. Jokunen viikko sen jälkeen hän kuoli. Sangen pitkään aikaan ei Raskolnikovilla ollut tietoa äitinsä kuolemasta, vaikka Pietarista käsin oli alettu kirjeenvaihto heti hänen Siperian muuttonsa jälkeen. Kirjeenvaihto toimitettiin Sonjan välityksellä, joka täsmälleen joka kuukausi sai vastauksen Pietarista. Alussa molemmista puolisoista tuntui siltä, etteivät Sonjan kirjeet olleet kyllin tyydyttävät, mutta sitten he huomasivat, ettei hän voinut kirjoittaa paremmin, sillä näissä kirjeissä oli mitä tarkimpia kuvauksia heidän veljestään. Ne olivat täynnä kuvauksia hänen jokapäiväisestä elämästään. Ne eivät sisältäneet mitään esityksiä hänen omista toiveistaan, eikä mitään hänen omia tunteitaan kuvaavaa. Sen sijaan, että oli koettanut kuvata Rodian sielun elämää, kirjoitti Sonja hänen omia sanojaan ja esitti sen ohessa laajoja kuvauksia hänen terveydestään ja toivomuksistaan. Kaiken tämän hän ilmoitti mitä tarkimmin. Onnettoman kuva esiintyi sen vuoksi sitä selvemmin ja havaittavammin. Tällä lailla ei siis voinut syntyä mitään väärää käsitystä, sillä Sonja ilmoitti vain tosiasioita. Alussa oli Dunjalla ja hänen miehellään vähän lohdutusta näistä tiedonannoista. Sonja kirjoitti, että Raskolnikov yhä edelleen oli vaitelias ja synkkä, ettei hänen mieltään kiinnittäneet ne tiedonannot, jotka Sonja toi hänelle kodista, mutta että hän usein kysyi äitiään. Kun Sonja arvasi Raskolnikovin jo aavistavan asian oikean laidan, kertoi hän äidin kuolemasta. Sonja kirjoitti myös, että vaikka Raskolnikov oli niin itsensä syventynyt, arvosteli hän kuitenkin levollisesti tilansa. Ei odottanut mitään lähimmältä tulevaisuudelta, ei toivonut mitään kevytmielisyyksiä, eikä ihmetellyt mitään tässä uudessa maailmassa, joka kuitenkin oli niin erilainen kuin se, missä hän oli ennen oleskellut. Sonja sanoi heille, että hänen terveydentilansa oli tyydyttävä. Raskolnikov teki määrätyn työnsä, mitenkään koettamatta päästä eroon siitä, mutta myöskin ponnistelematta liikoja. Ravintonsa oli hänestä vallan samantekevää, mutta tämä ravinto oli yleensä niin kurja, pyhäpäiviä lukuun ottamatta, että hän vihdoin oli ottanut Sonjalta hieman rahaa, voidakseen päivisin ostaa itselleen teetä. Muuten oli hän pyytänyt Sonjaa olemaan surematta hänen tähtensä, sillä kaikki suru oli hänelle taakkana. Sitä paitsi ilmoitti Sonja, että Raskolnikov vankeudessa eli yhdessä muiden vankien kanssa. Kasarmien sisustaa ei Sonja ollut nähnyt, mutta hän oli vakuutettu siitä,
että siellä oli ahdasta, likaista ja epäterveellistä. Raskolnikov nukkui lavitsalla, viltti allaan, eikä halunnut muita mukavuuksia. Sonja kirjoitti myös vallan avosydämisesti, että Raskolnikov alussa oli ollut vihainen hänen käyntiensä johdosta, että hän vastenmielisesti puhui hänen kanssaan ja että hän toisinaan oli kohdellut häntä kovuudella, mutta että heidän yhtymänsä vihdoin muuttuivat tavaksi Raskolnikoville, niin jopa välttämättömyydeksikin, niin että tämä hänen sairaana ollessaan oli ikävöinytkin häntä. Joka sunnuntai näki Sonja hänet linnoituksen portilla tai vartiotuvassa, jossa hän sai luvan oleskella joitakin minuutteja. Arkipäivinä kävi Sonja hänen luonaan työpajoissa, Irtysvirran rannalla olevassa puuvajassa sijaitsevassa tiilitehtaassa. Itsestään kirjoitti Sonja, että hänen oli onnistunut tehdä joitakin tuttavuuksia kaupungissa ja hankkia itselleen suosituksia, että hän teki käsitöitä, joita hän alkoikin saada koko paljon, syystä ettei kaupungissa ollut ketään muotiompelijaa. Hän ei kertonut siitä, että Raskolnikovia alkoi hänen välintulonsa vuoksi puolustaa muuan vartija, ja ettei hän saanut niin ankaraa työtä. Myöhemmin sai Dunja tiedon, että Raskolnikov pysytteli erossa kaikista, että vangit näyttivät vihaavan häntä, ja että hän oli muuttunut kärsivän näköiseksi. Vihdoin kirjoitti Sonja viime kirjeessään, että Rodia oli vaarallisesti sairaana vankien salin sairashuoneessa.